No niin, morjesta. Lähdetään katsoa, että mistä tuo paikka nyt sitten vihdoinkin löytyy. Tärkeintähän tässä on nimenomaan sijainnin valinta, että se valitaan oikeasta kohtaa. Ja useamman vuoden ajan jo on ollut tuossa muutama paikka, missä on sukulaisia, vanhemmat ja vaimon vanhemmat istuskelluja. Sinne me nyt lähdetään katsoa sitten, että laitetaan nimikkopenkki paikalleen. No ei just juuri mitenkään, niin kuin huomaatte, nämä on hyvin hoikassa kunnossa ja jättänyt makkarasyöni muille, mutta on kyllä sitä mieltä, että pelissä pitää aina yksi makkara ottaa, mutta se ei ole väliä, että missä se piste on, sitä lähdetään etsiä vaikka vähän kauempaakin. Se ei ole nyt tässä se sijainti. Sijainti on tärkeä ja sen perusteella me tämä homma nyt hoidetaan. Monethan ajattelee, että tämä keskipiste olisi hirmu hyvä paikka ja varmasti siitä näkeekin kivasti, mutta kupsipeleissä tilastollisesti niin on tullut enemmän maaleja tonne päähän, niin siksi me mennään sinne päin. Tää en kyllä tiedä mikä tilasto tämä on, mutta sinne päähän niitä yleensä tulee. Ja siellä on tuo katsomokin, niin siksi porukka tykkää sinne tehdä maali. No joo, itse asiassa useampi maali on tuonut hienoja muistoja siinä mielessä, että Lahteen vastaan 2010 saksipotkulla tehty maali tuli tuohon maaliin ja sitten Kaasmetan mediasta vastaan Eurocupin pelissä tuli maali. Sekin tuli tonne päähän ja sitten vielä toi JJK:ta vastaan loppuhetkien puskumaali. Sekin tuli tonne päähän. Kaikki on niinku, tää on osa syytä tää valinta ehdottomasti. Tämähän me johonkin sitten tää paikka laitetaan. Tää viitosrivi on nimittäin nyt tärkeä tässä hommassa. Joo, ei se mitään. Se on varmastikin nyt sitten tämä paikka. Tää näyttäis just nyt tosi hyvä. Kyllä, tähän me laitetaan tää. Pistetään tarra siihen. Noin. Ja sitten laitetaan siihen nimi. Kyllä. Se on siinä. Täytyy kyllä sanoa, että tämä on hieno ele seuralta. On edelleenkin otettu tästä asiasta. Oli itselle iso juttu, kun viime vuonna tämmöisen kunnian sai. Tästä minä nyt sitten rupean jatkossa pelejä katsomaan.